Morjesta Miika. Tässä on tämmönen homma, mitä nyt on kasailtu hetken aikaa kaikkien kavereiden kesken, kun synttärikortit nyt normaalisti on muuten semmosia vähän tylsempiä. Niin nyt tehtiin sitten tämmönen videotervehdys sulle, kun nyt täytät tänään 30. Toivottavasti sä nautit tästä. Tässä on jonkun verran hommaa ollutkin, niin toivottavasti on sen kaiken arvoinen. Ei mitään. Toivottavasti meillä on ollut hauskaa tähän asti ja toivottavasti meillä tulee olemaan hauskaa vielä ainakin muutama tunti eteenpäin. Mutta hyvää synttäriä Miika multakin. Hei morjesta Miika. Mitäshän sinä teet? Okei, selvä. Hei muuta kuin hyvää 30-vuotis syntymäpäivää. See you! Terve täältä työpajalta. Onks Miika siinä? No hyvä. Sulle tulee tänään 30 vuotta täyteen. Ja mä tossa mietiskelin, että seuraavat 30 vuotta, kun pidetään yhtä hauskaa ja hyvä meininki, niin tulee helvetin hienoa aikaa. Eli pitemmittä puhetta otetaan ihan tuolta. Tää on sulle helvetin hyvää syntymäpäivää. Pidä hauskaa. Nyt. Heiltasun joulukinkkua. Ei se onnistu nyt. Heiltasun joulukinkkua. Ei heiltasun joulukinkkua. Moi Miika, sä täytät tänään 30 vuotta. Se on aika paljon, mutta ei se mitään, mä tuun perässä. Hyvää syntymäpäivää! Morjesta Miika! Toivottavasti sulla on ollut kiva päivä tänään. Oikein paljon onnea. Hei Miika. Tää on ihan vitun kriipi syntymäpäivän onnittelu. Tuolla ehkä saattaa näkyä köpi jossakin ihan vitun hämärässä luvassa. Ei laita köpiä. Köpiä ei luultavasti näy, koska kaikki on niin vitun mustaa. Mutta tässä niinku yön pimeässä rapujuhlilla kuvatessa aivan vitun loistavaa 30-päivää. On huilu ja hieno mies. Ja toivottavasti sulla on hienot juhlat. Kiitos. Hyvää yötä. Niin, morjesta vaan Miika ja kaikki muukin ketkä siellä nyt juhlii Miikaa ja valitettavasti itse ei tällä kertaa päässyt paikan päälle, kun työt häiritsee tätä partioaikaa, niin ei mitään, onnea vielä Miikalle ja toivottavasti lahja kelpaa. Morjesta Miikuli. Ei vähän viivetinkaan tää videon kuvaaminen tuossa matkalla töihin, mutta kaveris pyyteli sun idoleilta näitä synttärionnitteluviestejä, niin tässä on tää muun, eli helvetisti onnea 30V. Toivotaan, että mäkin pääsen sinne asti vielä joskus. Ei muuta kuin paadit ja lisempää tatskalla. Syntymäpäivää sinulle rakkain, hyvää syntymäpäivää toivotan. Hyvää syntymäpäivää sinulle rakkain ja paljon onnea vaan. Oho, katos vaan, huomannutkaan sun siellä maassa. Onneksi olkoon. Moi Miika! Mun piti sulle kuvata paljon kekseliämpi ja hauskempi video, mutta mä en kuvannutkaan. Sen sijaan mä kuvasin tällaisen musiikki on liian kovalla ja ikkunat auki autossa video. Kai sitäkin ihan hyvä on. Mutta jos sä joskus täytät 40, niin ehkä mä kuvaan sulle sitten paljon paremman videon. Oikein hauskaa syntymäpäivää!
Vaikka onnea sitten. Tervehdys Miikka! Onneksi olkoon 30-sille. Tässä on kärtsyyttyennellä olemassa sulle, että paljon onnea vaan! Paljon onnea vaan! Paljon onnea Miikka! Paljon onnea vaan! Hey, happy birthday. Happy 30. This is Dragon. Hope that you are enjoying your birthday party in Finland. Wish actually I could be there. Happy birthday.